Vi blev den 1 januari 2010 finskt förvaltningsområde. Och jag ska nog erkänna att jag innan vi blev finskt förvaltningsområde inte riktigt hade förstått Sverigefinnarnas roll i vårat samhälle. Jag blev väldigt uppmärksammad på vilken grupp ni tillhör. Det kom en ny lag om förstärkta rättigheter för minoritetsgrupper. Den innefattar sverigefinnar, romer, judar, samer och tornedalingar. Lagen säger att språket eller språken ska skyddas och främjas. Och att de nationella minoriteterna ska kunna bevara och utveckla sina kulturer. Minun nimi on siis Marianne Kiiskilä. Mä oon Hallstahammarin kunnan suomenkielinen tiedottaja. Mulla oli suuri kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi tänne foorumiin juhlimaan Suomen itsenäisyyspäivää, suomalaisuutta ja Ruotsin suomalaisuutta. Meillä Ruotsin suomalaisilla on täällä pitkäaikaiset juuret. Täällä on asunut Ruotsin suomalaisia jo 1500-luvulla. Ja nyt kunta on suomen kielen hallintoalue, joka vahvistaa ruotsin suomalaisten oikeuksia. Hallintoalueen ajatus on edistää ja suojella suomen kieltä ja kulttuuria. Täällä Hallstahammarissa on ollut paljon suomenkielistä ja kaksikielistä kulttuuritoimintaa tämän vuoden aikana. Ja Västmanlandin hallintoaluekunnat ja suomenkielinen teatteriyhdistys tekevät yhteistyötä, jotta voidaan tarjota monipuolista kulttuuritoimintaa koko läänissä. Hallstahammarin suomalaiset, tämän kansankodin rakentajat, tervetuloa tähän oikeastaan meidän Hallstahammarissa ainakin ensimmäiseen semmoiseen oikeaan järjestettyyn itsenäisyyspäivään. Ja tämä on, niin kuin sanottiin jo tuossa, Seppo sanoi, että tämä on 94, niinhän se on. Sehän oli 1917, 6. päivä, kun me saatiin nämä mahdollisuudet julistautua itsenäisyyteen. Sulle anteeksi annan synnin maan.
Thank you.